Sen jälkeen meillä on täällä ohjelmassa laitteiden käsittelyä. Se oli jo Kööpenhaminaan katsonut. Siellä nyt sitten oli tää. Minä tuossa veikkasin, että 10 saadaan kasaan, niin ollaan tyytyväisiä. On se aivan upeata, että kaupunki satsaa tämmöisessä, myöskin meidän ikäihmisiin, joita on 6700 yli 65-vuotiaista ja 10 000 yli 60-vuotiaista. Kiitos mielellään. Kahvia vai teetä? Terve. Terve Arvi. On hyvä, kun sattui tuttu kuvaaja paikalle, niin voi että. Eikö sulla hyvä, kun mä ajoin partaanikin muutaman päivän päästä? No niin. Niin näkyy niin hyvin kuule Silonen Poskimikko, että... Joo. Joko sä tarvi testannut nämä vai? Olen testannut, Miltäs mikä se on nyt ensitestaajan kommentti? Tilanne on se, että jalkaprässi on oikein hyvä. Siinä saisi kyllä pikkasen olla niin kuin säätövaraa, että saisi vähän niin kuin painoja enemmän, mutta tuo ohjaaja sanoi, että painava reppu selkään, niin se auttaa. No niin. Ja jalat johonkin reikää sinne. Näin. Niin, ne sinne. Sieltä ylös. Sieltä ylös. Näin. Ja heitätte ilmaisille polviin asti tulla riittää, että siihen niin ja... Täydellisesti. Se menee vähän yli. Joo, kyllä. Tullakin on vähän jalkoja ylöspäin. Vähän ja rauhallisempi. Kevyt tahtia. Me osaisimme tulla tänne toistekin eikä vaan avaamaan tätä, vaan käymään säännöllisesti ja hyödyntämään tätä hienoa paikkaa. Hän ei varmaan tiedä. Senioripuisto on osoitus siitä kaupungin ja eri seniorijärjestöjen ja erityisesti eläkeläisneuvoston kanssa tehtävästä hyvästä yhteistyöstä. Tämä senioripuisto on koonnut meidän eri toimijoita yhteen ja tämä on ollut tosi tärkeä hanke ihan koko terveyden edistämisen ja liikuntapalvelujen kannalta, vai mitä Leena? Ehdottomasti. Siis tämä on upeata. Meillä on myös ulkoliikuntapaikka, jolloin ihmiset saa samalla raikasta ilmaa ja happea ja voivat tavata toisiansa. Se menee automaattisesti lukkoon ja sitten se painetaan tuosta, kun lähdet pois. Aha, se menee sinne. Mut mahtava puisto. Ei. Ja sama se on tonne suuntaan tuo näkyvyys. Tohon jää nyt se vähän. Että tää on kyllä hyvin. Ja tuo Kasinon Lahti nyt seuraava projekti tossa, se siistitään ja sitten tietysti sirkusaukio ja lähtee suunnittelu. No niin, siinä tuli yksi. Asfaltille ja liikennepuisto.